Moikka, mä oon Auli Bestfriendiltä. Moni teistä onkin varmaan nähnyt niitä meidän koiravideoita viime syksyn aikana. Ne on saanut tosi mukavasti katsojia tuolla sosiaalisessa mediassa ja siksipä me päätettiin tehdä niille jatko-osia, mutta haluttiin vähän lisää haastetta. Tällä kertaa otettiinkin sitten mukaan kissa. Varsinaista kissaa meillä näytteli Heli Sutela, joka koitti löytää ja löysikin sisäisen kissansa noihin kohtauksiin. Ja oli todella hieno kyllä nähdä hänen työskentelyään. Mikä siinä vaikeus oli, niin pidättää naurua siinä kuvauksien aikana. Aivan huikeeta työtä. Kun mulle ehdotettiin, että tulisitko esittämään kissaa, niin mä olin onnistunut näkemään tämän, missä Ilari esitti koiraa, niin mä sanoin välittömästi, että kyllä tulen. Koska ne oli niin hirveän hauskoja mainoksia. Kun vertaa kissa- ja koiratarinoita, niin isoin ero ehkä on se, että ihmisellä ja koiralla on, ihmisen ja koiran suhde on paljon tietyllä tavalla tiiviimpi, että ne tekee enemmän luontaisesti asioita yhdessä, mistä näitä tarinoita voi kirjoittaa. Niiden tilanteiden löytäminen, missä kissa ja ihminen niin kun rooleja, kun ajatellaan tätä roolinvaihtoa, voisi hyvin toimia, niin niitä olikin vähän vaikeampi löytää sitten kuin koirien kanssa. Musta se on hienosti sanottu, että jos koira tarvii isännä, niin kissa tarvii henkilökunnan. Niin tässä se tulee kyllä aika korostetusti esiin.